No niin, Final Fantasy 1 osa jokin, olisiko se osa 5. Ja tässä kun tuli näin filosofisoinniksi tässä, tai mietiskelleeksi tässä... Onks jonkun paljon huomasi, että minä olen itse asiassa jo, tässä on päästy jo yli pelin puolivälin, vaikka siinä mielessä ei oikeasti tunnu siltä, että oltaisiin päästy niin kuin niin, voitin sanoa, niin oikeasti pitkälle. Mutta kun tässä kun katsoo, ei ole jäljellä kuin vähemmän... Voin sanoa kenttiä tai luolia, mitä nyt vehviä sanaa haluaakaan käyttää, niin niitä on vähemmän jäljellä kuin niitä on takana päin. Mutta siinä on yksi niistä, Mount Gulg tai Gurgu, riippuen mitenkä se oli käännös. Mutta tässä kun nyt katselee tätä alemman puolen kahtaa eteläistä manneta, huomaa, että se on huomattavasti enemmän asutettu. Täällä siellä on kaupunki on tuolla, Crescent Lake, okei, tuossa on tämä tulivuohialuetta. Tuossa on Bravo, joka löytyy sitten tietysti Velho, noidan luola tuolla, noin, ja sitten vielä Kohnehja. Ja sitten vielä Kohnehjien alueella tämä patsas. Sitten vielä tietysti Melmondin kaupunki ja sitten ja vielä haltioidenkin tämä alue. Eli siinä on yllättävän paljon on aluetta löytyy tutkittavaksi. Ja sitten vielä kääpiötkin myöskin tässä mehialueen hajalla. Eli toisaalta aika paljon on aluetta, mutta sitten kun seilataan tai tässä tapauksessa nimenkin singahdetaan laivalla tänne pohjoiselle puolelle, mikä on siinä mielessä jutut näiden toisten fiendien hävittämäksi. Huomaa, että kaupunkeja ei oikeastaan ole yhtään mitään. No tuo on vähän epäilyttävän näköinen pätkä aavikko, mutta siihen se jääkin. No, on yksi kaupunki. Ja isoja mehialueita. Mutta varsinaisesti voidaan sanoa, että alue ei näytä lähellekään yhtä asutetulta ja käytetty kovassa käytössä olleelta kuin eteläinen poiska, mikä silmissä on hieno vaiheessa taidan kehontaa. Ja nyt ja mielenkiintoisia detaljeja tässä pixelhimasta vaiheessa, jossa näyttää, että ne voivat käyttää... Onko se tehmi vokseli käyttää tällaisia pseudo-kolmeulotteisia spritejä juurikin näiden kaupunkien vastaavien tekemiin. Saadakseen ne näyttämään enemmän kahdalta, että ne eivät ole pelkästään litteästi kahdassa kiinni, vaan ne vähän kallistuvat, kun niitä menee, mikä on mielenkiintoinen. Mutta tässä kuitenkin on näitä isoja saahekkeita, niin mennäänpä tutkimaan niitä, koska niitä ei aikaisemmin voinut tutkia tuota ilman minkäänlaista lentoalusta. Tää ollaan lohikäärmeiden luolissa. Mutta musiikki ja vastaava on ystävällinen. No, tää on maininta jostakin rohkeudesta. Ja sen merkistä. Ja paljon hahaa luolissa, mutta ei mitään sen kummempaa. Ja näyttää olevan paikassa paljon sisäänpääsykäheittejä, mutta ei mutta... No, nämä luolat ovat enemmän tai vähemmän pieni tutoriali, jonka tahansa opettaa, miten tämä laiva toimii. Että voit lentää, laskeutua, ja siinä se. Pannaanpa nyt nämä satunnaiskohtaamiset käyntöön, koska tahansa tehdä pikkuinen demonstraatio tässä edetessä. Näyttää, että peli ei ota ja tilttaa. Tai ainakin ei peli niinkään, vaan ohjain tai kone. Kone menee jumiin. Se on jo niin vanha. Mutta en aio hankkia uutta vehkettä, koska se kuitenkin olisi aika iso meno ehkä. Sen takia niin kuin hankkia kone, joka olisi jo vanhentunut. Ja sillä ei vielä voi sanoa, että oikeasti Pekka Hinnilla on sellaisia siinä mielessä hetho-kehäilyarvoa. Iso tunneli tässä näin ja... Hyvin pahaenteisen näköinen huone. Onko nuo hautoja? Bahamut. Joo, hän antaa... Hän ilmeisesti haluaa jonkin sen hohkeuden mehäkin itselleen ja sitten antaa jonkin sortisen bonuksen, joten nyt tiedetään seuraava asia, mitä pitäisi tehdä, tai no mihinkä ennen, mitä myöhemmin päätyisi tekemään. Ja muutama ökkö lahattavaksi kohtuullisen...
Okei, se oli vähän sitkaampi, kesti yhden vuohon. Ja antoi ihan hyvän saaliin. Ilman minkälaisia kehätoimia. Mutta Bahamutin luolissa tietysti löytyy muutamia. Ja tuo lohahan vielä kehtoi, että mistä päin tämä varsinainen niin sanottu hohkeuden mehkki tai tokeni pelimehkki, mikä nyt voitaisiin sanoa, löytyy. Mikä tarkoittaa sitä, että no niin, tässä on se paikka, mihinkä seuraavan kehän, mihinkä olet, sinun on mentävä. Joten sinnepä suunnattakoot. Mielenkiintoisesti kylläkin. Tässä on se paikka, Castle of Ordeals, niin kuin alun perin. Nyt se taisi olla Citadel of Trials tai jotakin, en lukenut niin täsmälleen. Mutta mielenkiintoinen juttu on se, että laivalla tähän pääsisi helpommin, mikäli viittisi könytä läpi kaiken useiden mehitaisteluiden, koska tuossa on mehi, jonka pääsee käyttämään menemään paatilla. Tähän näin. Ja sitten voi kävellä suuhan kanotilla jokeen ja kävellä lyhyen matkaa pois, mutta pohjoinen manneh on pääasiassa pelkkää suota ja on hyvin pitkälti puhasta suota ja metsää, joten ei tarkoita, että laskeutumispaikkaa ei ole mailla eikä halmeilla. Mikä tarkoittaa sitä, että sitä pitää laskeutua loppujen hyvin kauas ja kävellä aika pitkä matka. Hyvinkin paljon niin kuin kohata hyvinkin monta vihollisryhmää siinä välissä, jotka tietysti ottavat ja nielevät voimia aika tehokkaasti. Tai no okei, ei välttämättä niin tehokkaasti, kun niitä tuli vastaan vasta kaksi. Mutta kuitenkin se, että niitä läpi joutuu kulkemaan, niin antaa aika paljon sitä, että ei ole priimakunnossa päästessään linnojen lähelle. Tietysti jos lohikäärmeet osaavat lentää ja laskeutua pienemmille alueille, niin sehän helpottaa. Mutta tässä on ensimmäinen paikka. Jotenpa ei muuta kuin sisään vaan. Joten nyt valonsotu heillä on pikkuinen tehtävä edessä. No siellä on valtaistuin, se ei ole niin hienossa paikassa. Tämä paikka on tarkoitettu puhtaasti koitusta varten. Ja katkaistaanpa nauhoitus. Ihan vaan tuohin vuoksi kaiken vahalta. Tässä nyt, että ihan vaan vahalta. No niin, nyt ollaan valtaistuin. Ei ollut. Joten nyt. Tämän paikan ideana, Citadel of Trialsin idea on se, että paikassa on näitä teleporttilaattoja, jotka vievät eteenpäin, ja paljon vihulaiskontakteja, mikä tarkoittaa paikkaa tarkoitettu koettelemuksessa vaatia. Sinä menet läpi tai sinä guel, tai sinulle käy aika kehnosti. Ja tähän paikkaan pääsee itse asiassa heti sen jälkeen, kun on toi kanootti saatu, joskin se vaatisi vähän jekkua. Ja tietysti paikassa on vähän sokkelta, että sinun pitää valita, kumpaan heittiin menet. Ja lohikähmet zombi. Se meni alas aika kevyesti pieksämällä. Mutta jokseenkin tämän paikan idean ymmärtää, miksi se olisi tällainen vihollisten sotkema helvetin mokolo. Ja zombi edellä sinällä on jotenkin mainittu sitä, että taitavat olla epäkuolleita juttuja kyseessä. Mutta miksi? En tiedä. Squaresoft ei ollut niin innoissa, ei ollut niin täsmällinen siitä, että
minkä kaltaisia ökköjä se on, kunhan ne on vaahallisempia kuin ne ököt, mitä edellisessä paikassa oli, niin se heittää siihen ja käyttäkää näitä juttuja, pankaa ehi vähit niihin, niin tyylistä. Ei mitään, voidaan sanoa, todella hienoa systeemeininkiä, mutta se toimii. Tuo oli vähän niinku hämäys, pelkkä potioni. Se, että olen näyttänyt nämä tappelut, niin pitäisi kehtoa ehkä vähän sitä, että kuinka paljon näitä oikeasti on tässä paikassa näitä tappeluita. No kokeillaanpa tätä heittiä eteläisin. Ah, se oli oikea. En muista ihan täsmälleen tämän paikan heittiä. Se on aika yksinkertaisesti selvitettävissä yhdistyksellä ja ehdyksellä, ei sen kummempaa. Mutta että niitä kuitenkin on aika paljon, niin voi olla aika hankala vähänkin sitten, kun yrittää päästä läpi ja eteenpäin. Nyt ollaan kolmannessa kehoksessa, jossa ei enää ole minkäänlaisia isoja esteitä, mutta kun tuo jäbä tässä näin. Ilmeisesti vastaanotto tässä paikassa ei ole kovinkaan ystävällinen. No ei tietenkään, se on tarkoitettu tuota möhköjä vasten painajaisia. Tuhahtele vaan mitä haluat. Ei pelota. Komeasti tuli silvottua tuokin pahukka. Healing Staff. Tämä on oikeasti julmetun hyvä esine. Se antaa nimittäin loputtomat healloitsut käyttöön. Minäpä näytän. Items-valikosta voi löytää Healing Staffin, cast heal when used, eikä toisenaan kaikkiin. Vaanko se fihaa? Fiheä. Mutta nyt voin sanoa, että minulla on todella helppo keino pitää, jos ei kaikkia kestopisteitä yllä, niin vähentää läpipääsevää vahinkoa aika tehokkaasti. Healing Staff on sen verran hyödyllinen kilkutin. Jep. Ja minä hyvin hitaasti ja varmasti otan ja jyhään nämä liiskaksi. Joo, mikä taas voi sanoa sitä, että tässä vaiheessa kun Citadel of Trialsiin tulee, niin se eloonjääminen ja vihulaisten kellistäminen alkaa helpottua aika isosti. Ruby Armletti on aika hyödyllinen myöskin munkille, jolla on muuten aika laiha määrä esineistä, mitä asevahusteita, joita hän voi käyttää. Taasuu sitten hakon zombien. Mutta jatkuva healing staffin spämmääminen, niin on kyllä aika tehokas keino pitää eloonjääntikykyä yllä. Ökköjä. Golemeita. Au. Au. Leveli 32, mikä on alkupähäisen Gauntlets. On myöskin se mielenkiintoinen kilkutin siinä, että kukaan ei näytä pystymään sitä vahustamaan ainakaan vielä, mutta se antaa Bolt 2 käyttöön tai mitä vehviä nyt haluaakaan käyttää siitä. Joten sekin on semmoinen, että kun tähän paikkaan tulee aluksi, niin saat aika vahvat etulyöntiaseman. Ratan häntä.
miksi ihmiset olisi täällä, en tiedä. Mutta siinä on valtaistuimen eessä ökkö, eikä pääse mihinkään muualle. Ja sitten vielä Gauntletilla Bolt 2 niskaan. Eli tässä vaiheessa viholliset alkavat olla lakkautumista oikeasti paljon aika vaaha. Ja enemmänkin niistä tulee häijähyötekijä, joka voi vain pienellä vaivalla läpsiä pois jaloista. Kiitos käsikatsoja hajottoman määhän luoksoja. Ja näiden elementaaliheikkoudet tässä pelissä eivät ole oikeastaan niin isoja asiaa. Oliko se siinä, että alun perin niitä ei oltu ohjelmoitu peliin ollenkaan vai mistä se johtui, mutta kuitenkin haakaa vahinkoa ja koko vihulaisryhmään ilmaisesti hyökkäystä aika, niin on aina hyödyllinen temppu. Antaa velholle vähän, mustalamaakille vähän enemmän tehoa. Valtaistumille ei pääse, joten höpistäänpä tälle. 2 haakkizompieta, ei ole pelota paljoakaan. Mutta yksittäisiä oli tullut vastaan jo muutenkin. Alkuperäisessä ei ollut minkäänlaista mahdollista siitä, että siinä on, että tulisi mörköä vastaan, mutta eivät olleet kovinkaan pelottavia. Joten takaisin valtaistuimelle. Ja nyt ollaan saatu se, mitä täältä oltiin hakemassa. Joten aika mennä sanomaan terve Bahamutille uudelleen. Jaakas, tässä se ollaan. Patsastellaan eteenpäin kuin kovimmatkin A-luokan sankarit. Suoraan sanomaan terve Bahamutille. No eikö se ole ihan harkinnalla, mutta eikö se ole ihan todistettu just? En saa niinkään uusia hahmoluokkia, vaan hahmoluokat muuttuvat. No ei missä Final Fantasy-peleissä, ainakin Final Fantasy 3 oli sitä, että oli selkeästi vain pahennetut luokat verrattuna edellisiin, mutta ja vitosessa oli pahemmin tasapainotettu, että fighteri ei ollut vain huonompi naitti, vaan ihan oikeastaan. Mutta nyt kaikki ovat yritetty. Steiner osaa nyt valkoisia loitsuja, kun taas Zell, Rosa ja Lulu ovat yksin vaan pahimpia, ovat vaan tulleet vahvemmiksi. Ja ninja-luokka osaisi sitten mustia loitsuja, eikä toisaalainen tifun päivitys. Mutta nyt on paljon järeämpi keinot. Lisää varusteita, joita voi käyttää. Ja lisää vihulaisia, joita voi vielä enemmän hyökkäysvoimaa. Plus se, että nyt voi käyttää gauntlettejakin. Mutta muuten ei ole, voidaan sanoa, paljoakaan muutosta tapahtunut mitenkään hahmot pelaavat. Ja tässä kun kuitenkin pöhäillään tässä, niin tuo täällä oleva kaupunki, ajatuskatkos, vaikuttaa aika ilmiselvältä paikalta mennä. Kun tässä ottaa ja pörhäilee ympärinsä. Ja tuokin paikka näyttää aika ilmiselvältä paikalta mennä. Se itse asiassa onkin hyvin tärkeä suunniteltu pelin viimeiseksi luolaksi. Ja on kuitenkin tämä pikkuinen kaupunki tässä keskellä, vuoriston keskellä, jonne ei pääse millään muuta kuin lentämisellä ja voi laskeutua heti sen viereen, niin mennäänpä suoraan tänne ja katsotaan mitä löytyy. Olikohan se Wing of the Hawk. Joo, jee. Joo, nyt muista. Lentämällä. Mutta olisikohan kokeillut sitä, että viet sen sirkkelin ja pistät sen päheiksi. Nuo eivät ole, kumpikaan noista ei ole niin hyödyllinen loitsu, mutta nyt kun ollaan
naatu mustaleloitsul mustalevelholle jäheimmät tai ja niin, niin blitzaka on aika kiva taika. Mutta aika mukava määhän tuhua kaiken, ihan vaan kaiken vähältä minä olen hamstannut näitä taikoja. Vaikkei melkoista osaa niistä ei käytetä, koska esineet antavat hyötyä. Mutta Warp on oikeasti todella hyödyllinen taika. Se antaa keinon päästä pois luolista. Ja tietysti Holy ja Null All. Ultimaattiset suojeloitsut ja mahdollinen valkoinen magian hyökkäystaika niin ovat ehdottoman hyviä hankintoja, vaikkei niille niin paljon käyttöä tulee, mutta silti ne ovat erittäin hyviä olla. Ja kaksi hubi-ahmlettia niille, joilla tää ei voi olla, ja sitten ja vielä Protecting, joka on aika kätevä sekin. Antaa vähän suojaa ja vielä Instant Death Esto myöskin, joten Obi Ahmlet tuonne. Voin sanoa se, että musta maagi ei ole paljoakaan vaatteitaan vaihtanut. Mutta kolme Protect-hengiä vielä kaikille muillekin, niin päivittämään nahkahanskat ja vaatteet eteenpäin. Jep, valkoiselle maagille ja mustalle maagille ei oikeastaan niin paljon vahusteita ole saatavilla, kun miet huomaa sen, että ne käyttävät samoja hytkyjä hyvin pitkän aikaa peliä. Voi paska, mä möin gauntletit. No jaa, pitää ladata peliä ja tehdä ostokset vähän tarkemmin, vähemmällä höhläämisellä. Mutta kuitenkin sitä, että olisikohan se syy ottaa ja päättää tämä episodi tähän paikkaan. Nähdään ensi kerralla.